monesti ne voi olla vähän ristiriidassakin, että jos joku nimeltä mainitsematon poliitikko vaikka mainitsee synnytystalkoot, niin, sille, niille, joille se on henkilökohtainen asia, niin se voi olla loukkaavaa ja se ei, niin kuin, ne ei pelaa yhteen. Että, ja sitten siihen liittyy tietenkin myös teknologia, etenkin nyt siis ehkäisyvälineiden kehitys ja terveydenhuolto. Että tässä on tosi monia ulottuvuuksia, mitä kautta tämä lähestyy. Melkein helpompi on sanoa asiat, jotka ei liity tähän toisinpäin. Joo, lähdetään jostakin päin purkamaan, vaikka ota sä ensimmäinen seikka, niin mä jatkan siitä sitten seuraavaksi. Joo, mä luin tuossa ihan vastikään tämmöisen Risto Murron kirjan, kun puuttuvat 500 000, joka kuvaa tätä suomalaista. Joo, lähdetään jostakin päin purkamaan, vaikka ihan vastikään tämmöisen Risto Murron kirjan, kun puuttuvat 500 000, joka kuvaa tätä suomalaista kehitystä, ja otsikkokin antaa ymmärtää, että Suomesta puuttuu niin kuin 500 000 ihmistä, jolla meidän talous olisi paremmassa jamassa. Ja se nyt käsittelee sitä aika paljon niin kuin tämmöisen sosiologisena ja etenkin taloudellisena kysymyksenä. Ja siitä voi ottaa ponnahduslauta kyllä. No niin, tässä 500 000 heti ihmisille, koska ei monet edes ymmärrä, että verensokeri ei ole mistään sokerin syömisestä kiinni. Talouskasvu riippuu oikeastaan kahdesta asiasta, tehdyn työn määrästä ja työn tuottavuudesta. Ja nyt se 500 000 rahaa heti köyhille, ei niille rikkaille, koska rikkaathan ei koskaan näe nälkää. Niiden lapset ei tarvitse lapsilisistä pihistää asumiseen ja elämiseen eikä vähimmäisvaroja Kelalle takaisin maksaa etuuksia. Niin, lapsia täytyisi jostain saada. Tämä on niin kuin yksi. Nyt kun puhutaan terveydenhuollon saatavuudesta, se ei auta, että se maksaa, koska siihen ei ole varaa, se ei kerta kaikkiaan mene lonkat tai tuolla hiekkottamattoman kaupojen pihalla autot menee lyttyyn tai ei pääse katsastuksesta läpi tai jotain muuta, niin toi 500 000 heti suoraan pitää olla. 500 000 ihmistä, jolla meidän talous olisi paremmassa jamassa, ja nehän se nyt käsittelee sitä aika paljon niin kuin tämmöisen sosiologisena ja etenkin taloudellisena kysymyksenä, ja siitä voi ottaa kansanpalvelukseen, kun tehdään lapsia. Tässä varmasti ja teologiaan. Pidetään huoli siitä. Mutta, ne, jotka on töissä, niin pysykään töissä. Ja se mielenkiintoinen pointti, että esimerkiksi talouskasvu riippuu oikeastaan kahdesta asiasta, tehdyn työn määrästä ja työn tuottavuudesta. Kauheita rangaistusta sitten, kun jää työn tuottavuus on noussut valtavasti viimeisen vuosien aikana, mutta se ei enää nouse siinä määrin kuin ennen, jolloin pompitaan se työn määrä, eli suomeksi sanottuna syntyvyys tai ehkä maahanmuutto, mutta kuitenkin syntyvyys on siinä hyvin hallitus hyvin olennainen osa pätkeäkään, miten se Kela maksaa tiliin. Jos me sellaista halutaan saada, niin lapsia täytyisi jostain saada. Tämä on niin kuin yksi, joka varmaan aika niin kuin tuttu ajatus monelle. Sitten toinen, mikä liittyy tuohon Juhana Proteruksen twiittiin, että tämä väestön kasvu on loppumassa maailmassa. Eli esimerkiksi YK-ennusteiden mukaan Sahara eteläpuolisen Afrikan syntyvyys tulee seuraavien vuosikymmenten aikana selvästi laskemaan, ja syntyvyys laskee globaalisti. Tässä on, että tutkimuksessa Eflut kirkko, entäs muut kristilliset kirkot ja ryhmät? No, jotenkin perustavia ihmisoikeuksia, jotka on suoraan niin kuin riippuvaisia siitä ihmisen, miten he uskoo. Ja sitten kun siitä pienestä prosenttimäärästä tulee vallitseva, kun tämä suuret ikäluokat kuolee, niin se tippuu niin kuin tällainen jyrkästi, vähän niin kuin melkein vapaa pudotus on tuossa noin tänne lähemmäs pohjaa. Niin alle 70-vuotiaiden näkymä on nyt niin sanotusti kristi. Alle 70-vuotiaiden osuus siitä, jotka sanovat uskovansa Jumalan, ei siis puhuta mistään, että kuuluuko kirkkoon. Ja tämä maallistuminen ottaa nyt lujasti niin otetta suomalaisista. Mä itse kuuluin 2011 kirkkoon perheineni. Enää kristillisyys heikkenee Suomessa, että joku voi ajatella, että okei, no sehän on vain yksi uskonto muiden joukossa ja yhteiskunta maallistuu ja eikö se ole vain hyvä asia, että vapaudutaan tämmöisestä uskonnollisesta käsityksestä.
Mut silloin unohdetaan tämmöinen kulttuurihistoriallinen keskeinen tosiasia, että koko tämä meidän länsimaisen yhteiskunnan perustana oleva käsitys ihmisarvosta ja ihmisoikeuksista ja yksilön merkityksestä, niin se seuraa suoraan kristiuskosta. Eli siis kristiuskohan syntyi tilanteessa, jossa Rooman imperiumi hallitsi maailmaa ja Rooma oli silloin jo keisarivalta. Loppumassa maailmassa. Eli esimerkiksi YK-ennusteiden mukaan Sahara eteläpuolisen Afrikan syntyvyys tulee seuraavien vuosikymmenten aikana selvästi laskemaan, ja syntyvyys laskee globaalisti. Ja meillä on ollut niin 1700-luvulla esimerkiksi oli tällainen, taisi olla ihan pappi. Anglikaani pappi. Joo, Malthus ennusti, että väestökasvu johtaa siihen, että ruoka loppuu maailmasta, ja hänen johdostaan näihin päiviin asti on puhuttu aika niin kuin kauhistellen maailman ylikansallisuudesta ja ylikansoittumisesta ja tämmöistä väestöräjähdyksestä ja pelätty, että se aiheuttaa jonkinlaisen katastrofin. Mutta nyt näyttää siltä, että mitään tällaista ei ole tulossa. Ja esimerkiksi tässä kirjassa sanottiin näitä, että maailma eteni täysin päinvastoin, kun Malthus oli kauan sitten olettanut. Joo, tämä väestöräjähdys on jäämässä suutariksi. Mutta mainitsit tuonne, että mitä näitä on ennustettu viimeksi 1960-luvulla, 68 tämmöinen kaveri kuin Paul Ehrlich ennusti, että miljoonat tulee kuolemaan nälkään, varmaan enemmänkin kuin miljoonat, olisiko sadoista miljoonista puhuttu. Ja hänen ennusteensa on mennyt katastrofaalisesti pieleen. Tosin hän on nyt aika ilmeisesti pitää edelleenkin kiinni niin kuin pääosasta ainakin. Mutta siinä hyvin ironista siihen nähden on, että tapahtui vain pari vuotta hänen kirjan julkaisemisen jälkeen, tapahtui henkilö nimeltä Norman Borlaug, tämmöinen norjalais-amerikkalainen luterilainen kaveri muuten, syntynyt tämmöiseen tunnustukselliseen kirkkokuntaan vieläpä. Hän oli semmoisen ilmiön kuin Green Revolution taustalla. Ei se tarkoita tätä niin kuin ympäristöaktivismia, vaan niin kuin maanviljelyksessä tapahtuvaa vallankumousta, erilaiset teknologiat.